ollaan taas PTS:lle ja lähdetään kyläilemään Visitin luokse. Vaikka ilta jo laskeutumassa, niin täällä on edelleen Bangkokissa todella hiostava kuuma. Päivällä lämpömittari näytti kellon mukaan, tai tuon puhelimen mukaan plus 36. Ei liene vielä hirvittävästi siitä pudonnut, mutta ehkä asteella voinut mennä alaspäin. Annetaan vähän kännykällä valoa, niin näkyy kyltti tästä. Eli Thammassarin International Law Office. Tultiin tämmöiseen paikkaan kyläilemään. Ja syy minkä takia tänne tultiin, niin on siinä, että Visitti, joka tuossa aikaisemmin jo tavattiin, niin hänen hyvä ystävänsä on tässä ja tulevat Suomeen ensi kesänä ja tullaan olemaan sitten heidän oppana, niin siellä he halusivat, että me ollaan oppana sitten ja tässä on tämä herra ketä tulee sitten ja nyt ollaan vieraillut täällä heidän officella, niin hän asuu tässä vieressä itsekin ja tuossa, mistä kuuluu tuo koiran haukunta tuolta takaa, niin siinä on hänen tyttären kämppä sitten kanssa. Ja siitä sitten enemmän kun päästään sinne Suomeen, niin eikä ole näin pimeätä kuin nyt tässä on, niin otetaan sijassa lisää videoja ja kerrotaan enemmän mitä he touhuu. Ja sieltä tuli hänen vaimonsa esille kanssa. Niin Miau. Okei. Yeah. ไปนู่นเขาก็เรียกไปนู่นพี่ก็จะได้ชื่อฝรั่ง Siamese cat. Yes. Eli vapaasti suomennettuna hänen nimensä on kissa, eli kuten isäntä sanoi, niin siamikissa. Ja tästä heti nurkan takaa löytyy sitten heidän koti kanssani. Ja se on vaan niin hämärää nyt, ettei täällä kunnolla näe, mutta siinä koti on kuitenkin. Joo, taas ollaan lähdetty liikenteeseen ja poistutaan Bangkokin alueelta. Niin meillä on tämmönen mukava juttu seurakuljettajana tässä ja pari kohdetta olisi tutustumissa tuolla noin tunnin ajomatkan päässä. Katsotaan millaisia paikkoja on Floating Market ja sitten yksi erittäin mielenkiintoinen temppeli. Toivotaan, että tällä kertaa temppelin alueella pääsisi lentämään dronellakin, mutta pelko on, että se on turhaan mukana tälläkin reissulla. Katsotaan kuinka käy. In the coconut factory, you can walk about 5 minutes or 10 minutes up to you. You can see how to make souvenir and product from coconut sugar. And have coconut syrup to tasting. When you finish, you go come back on a boat. Boat go inside to the floating market. The floating market have many Thai food, seafood, many fruit, mango, and rice, yam, I like the floating market to take a photo, eat, and you can shopping on the boat. For a trip for about 1.5 hours. Puolitoista tuntia potskiajelua Floating Marketille sisältäen toi Sugar Factory, niin 3000 patia. Joo, sit lähdettiin menemään kohti Floating Marketia ja tässä on tämmönen palmuviljelmys. Ensin sitten niin จะโล่งๆวิ่งสบายหน่อยถ้าพี่มาช่วงเดือนก่อนนะติดทุกวันเลยโอ้โหติดปวดหัวเลย เรือนี่ก็ติดชาวบ้านมีแต่รถติดนี่เรือติด มันเซาๆลงหน่อยแล้วอย่างเงี้ยไปวิ่งสบาย อ๋อค่าน้ำอะไรคะ อันนี้ก็ตาม เขาเรียกค่าน้ำอะไรคะ ท่าเรือ ไม่ค่าน้ำอะไรคะ ฮะ คลองอะไรคะ อันนี้แหละครับคลองอันนี้คลองศรีสุราษฎร์ เ
Tulin tänne Coconut Sugar Factorylle. Coconut sugar. Hmm? Coconut sugar. Ja, 2 hours. Niin, 2 hours. 2 tuntia pidetään tuolla liekin alla ja sit tulee ton näköistä. Ja maistuu muuten ihan pauksen hyvältä. Siellä näkyy tommonen kookoksen kukka. Se on sidottu tuolla ja sit se katkaistaan sieltä kuulemma päästä, leikataan poikki päästä ja laitetaan tommonen ämpäri sinne päähän ja sieltä valuu sitten nestettä tuonne. Elikkä onks tää nyt sit siirappia, kun ne tohon kirjoittaa sairap, niin olettavasti saadaan siirappia ja näyttää tolta. Maistuu raikkaalta ja vähän on tommoista sokerin pitoisuutta mukana kanssa. Hyvä makuinen. Tuoksuu kukkia, coconut kukkia tuoksuu aina. Joo, ja tuoksuu tosiaan pikkasen kukalle. Kiva maku. Täällähän voi sitten tarvittaessa, jos haluaa, niin lähteä kattoo tiikereitä ja elefantteja ja apinoita tonne vielä erikseen. Niitä on käyty katsoa jo aikaisemmin, niin nyt ei sit näihin enää lähdetä katsomaan niitä huumattuja elukoita. Niin annetaan niitä olla meidän puolesta rauhassa. Nathan moni koittaa siinä tehdä omaa videoansa. Saa Facebookiin laittaa videopätkiä. No niin, ja vihdoinkin päästään sinne viralliselle Floating Marketin alueelle. Pois tuolta palmumetsästä. Olisikohan tää nyt sitä aluetta, missä aikoinaan James Bondikin seikkaili omia seikkailuja. Joo, tuolla alkupätkällä tosiaan oli viidekon hinnat, mutta täällä on ihan normi hinnoittelupolitiikka, koska kilpailu löytyy sen verran enemmän. Siinä vähän isommallakin kameralla vedetään, että ei se haittaa, sama laatu siitä tulee.